Joo, nyt vois tänne juoda pois. Toi hyvää viimeksi joo, kun mä tätä ostin aina, niin otan tuolla sytkärillä. Tota mä tarkoitin, toi ääni kun haukaisee, niin reteet juttu. Nyt se onnistui tosi hyvin. Se oli tarpeeksi paljon tarpeeksi tiiviinä toi situlla, niin se onnistui. Ei kerennyt haihtua toi ilma tosta pois, niin on mahtava juttu. Kyllä tää on hyvän makusta, ei hemmetti. Pitää muuten partakin ajaa vielä tossa, jos meinaa mennä johonkin tänään. Yksi homma pitäisi tehdä, kun mua raspottuu tosi äkkiä hiukset ihan älyttömän äkkiä, niin mun pitäisi kysyä melkein jotain neuvoa jostain tuolta apteekista, että millä ton sais. Että täytyykö sitä hiuksia vaan ruveta vielä enemmän pesemään kuin nytkin pesen. Kun on vähän ärsyttävää tommonen, että se on noin raspasen tai ton näköinen toi noi hiukset tossa. Niin. Toivottavasti ei tulisi jotain komedioita tai siis elokuvia TV:stä tänään tossa, kun kerran meinasin ottaakin, niin olisi ihan kiva juttu. Hemmetti, tää on hyvän makusta, mä tykkään. Mä silloin yhtä aikaa nautin 9 olutta ja tommonen. Joo. Kyllä tää on vaan hyvän makusta, ei voi muuta sanoa. Onks tää se sama mitä Citrus? Ei tää muuten taida sitä samaa tässä on. Eikö se ollut sininen se etiketti? Tässä on punainen tää, eikös näitä ole eri värisiä? Ei kun hetkunen. Tässä maistuu sitruunakin. Ei kun haisee. Tää on silti ihan hyvän makusta. Tää maistuu siltä Fostersin sitruunan makuiselta juomaalta vähän. Varmaan kaikki on joskus sitä kengurua. Mä sanoin sitä silloin kun mä 25V, niin kun mä ostin sitä, niin siinä oli se kengurun kuva siinä kengurulla. Ja sitä varten kun mä keksinyt muutakaan nimitystä siihen, niin se on ihan hemmetin hyvä se Fosters. Mä ostin sitä monet kerrat 24 laatikon tai 18 boksia. Tuli sitten sitä juotua. Se on justiin sitä semmoista sitruunan makusta semmoista olutta. Niin ihan hyvä juoma. Pitäis muuten joku kerta semmoista ostaa taas. Eikö se Fosters ole tehty justiin mikä se maa nyt on toi. Melkein tulee mieleen, siis toi Australia. Eikö se ole australialainen ollut? Ainakin en mä nyt väärin muista. Niin. Vai muistanko mä ihan väärin? Heinkeppi on ainakin amerikkalainen mun mielestä, vai englantilainen, tai se on englantilainen ollut se
Sitten onkohan eikö se taisi olla muuten tosiaan niin mäpäs katon Googlesta pirustaa ja mä sanon myöhemmin, että miten se olisi asia. Jatketaan, mä katon TVtä tossa. Jos meinaa mennä johonkin, pitää vähän partaa ajaa tossa vielä myöhemmin. Täytyy katsoa mitä keksii sitten.